3, 2, 1, aja. Oikein täys, 4. Vaate loima, pitkä, virraa, heti vasen eri virraa, 120. Oikein täys, miinus, pitkä, 3, stoppu. Oikein loima, ei sisältä, 8, vasen täys, miinus, pitkä, 100. Oikein täys, stoppu. Oikea laita 130. Vasen täys miinus pitkä koppu. Vasen koho virraa. Koppu. Vasen täys miinus. Varo. Oikea täys miinus. Ei sisältä. 150. Vasen täys miinus. Oikea täys keskeltä. Vasen eri virraa, 140. Oikein täys miinus, 100. Vasen eri virraa, vasen eri pitkä, 100. Oikein täys miinus, pitkä. Vasen täys miinus, ei sisältä. Oikein oiva, ei sisältä, 100. Vasen täys miinus, pitkäksi, 200, oikea laita, keskeltä, hyppy, 180. Vasen täys miinus, pitkäksi, vasen hoo, kirraa, heti vasen tosi hidas, oikein täys miinus, pitkäksi, 180. Oikea laita, hyppy. Vasen täys miinus tumppuun, oikein täys miinus, vasen täys, oikein täys, ei sisältä, 100, vasen hoo, irraa.